ystävät, tässä Lauraa odotellessa perussuomalaisten kansanedustaja Toimi Kankaanniemi saa seuraavaksi mikrofonin oikeaan käteensä. Hyvät jyväskyläläiset ja muualta olevat, tervehdys minunkin puolestani. Vaalit ovat käsillä ja ovat tärkeät vaalit. Niissä 6 vuodeksi valittu Suomen kansan johtaja, jolla ei tietysti ole mitkään diktaattorit, mutta on kuitenkin varsin vahva kansan johtajana. On tärkeää, että valinta tehdään nimenomaan Suomen lähtökohdista. Ja tällainen ehdokas on Laura Huhtasaari, perussuomalaisten ehdokas, joka nyt juuri saapuikin paikalle. Ja minä, te ette ole tulleet kuuntelemaan minua, Lauraa, ja siksi luovutan puheenvuoron Kauko Tuupaisen kautta Laura Huhtasaarelle. Ilo nähdä, Laura, sinun hymyilevät kasvosi täällä. Älä tuota hymyä luovuta pois, etkä varmasti luokkaan. Onnea ja menestystä sinulle. Kiitoksia. Äskeinen puhuja oli ja on kansanedustaja, Keski-Suomen perussuomalaisten edustaja Jyvi Kankaanniemi. Ja nyt hyvät ystävät, pidetään tästä minusta tuonne äänen tuosta laitteessa. Tämä porukka tuli pois tästä, että ääni ei katko. Hyvät naistamiehet, hän on täällä tänään kansanedustaja, tuleva presidentti, presidenttiehdokas Laura Huhtasaari. Ja on soittu, Laura, hyvä. Kaupunkilaiset ovat kertoneet minulle, että minun pitäisi esittää sinulle muutamia kysymyksiä, ja olen ne pannut tähän paperille. Sen jälkeen, kun olet niihin vastannut, anna mikrofonin lopullisesti käteesi ja pidettävän puheen, josta ollut puhetta. No niin, hyvät naiset, miehet, kysyn Lauralta ensimmäiseksi. Kristittynä uskot Raamattuun, johon sisältyy katekismus. Sinun vaalinumerosi on 5. Mikä on katekismuksen 5. käsky? No oliko se älä tapa? Älä tapa, aivan oikein. Sitten kysymys. Mitä mieltä olet kansainvälisistä kriiseistä, joissa tapetaan tuhansia viattomia ihmisiä? Siis sehän on ihan järkyttävä asia. Meillä on 148 miljoonaa orpoa, joiden vanhemmat ovat syystä tai toisesta kuolleet. Meillä miljardi ihmistä elää sellaisissa oloissa, että kenenkään ei pitäisi elää. Ja nyt kurdeja taas. He ovat siellä heitä. Nyt hyökätään heitä vastaan. Ja minustahan kurdeilla pitäisi olla oma valtio. Heillä ei ole koskaan sitä ollut. Ja se on hirveän tärkeää, että kansalla on oma valtio ja he pystyvät päättämään omista asioistaan itse. Maailmassa on aivan liikaa sotia, aivan liikaa kidutusta ja aivan liikaa murhia. Ja liian vähän rauhaa. Ja se tie siihen rauhaan tarkoittaa sitä, että ihmiset saa vaikuttaa omiin asioihinsa itse. Ja ihminen kunnioittaa muuta ihmistä ja meillä on pelisäännöt, koska rajat on rakkautta. Rajattomuus ajaa kaaokseen. Kiitoksia. Ja sitten seuraava kysymys. Sinut tunnetaan myös EU-kriittisenä henkilönä. Mitä mieltä olet mahdollisesta EUn yhteisestä valtiovarainministeristä ja EUn yhteisestä budjetista? Mä sanoin jo tuolla edellisessä paikassa, että mä en halua maksaa Junckerin viinoja. Siis ihan oikeesti. Tää on käsittämätöntä, että meille tuli Brexit. Ja silloin kun meitä lähtee näin iso tekijä, meille tulee näin iso lovi budjettiin, niin kaikissa normaalissa tapauksissa se tarkoittaa sitä, että tehostetaan ja tulee YT-neuvotteluja, laihdutetaan ja supistetaan, mutta ei, ei, EU. EU vaan on sitä mieltä, että jäsenvaltiot ovat EU:ta varten, eikä EU jäsenvaltioita varten. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän pitää jäsenvaltioiden leikata lisää ja antaa lisää, nostaa jäsenmaksuja. Ja tietenkin Suomi, takki auki, on jo menossa neuvottelupöytään, antautunut, valkoinen lippu siellä orpollakin. Kyllä suostumme jäsenmaksujen nostamiseen. Jeesmies on jeesmies, ei semmoista kunnioita kukaan. Kyllä,
jokaisen Suomen pitäisi ajaa suomalaisten etuja, suomalaisten veronmaksajien rahoja. En minä halua, että niitä annetaan byrokratiaan ja Portugaliin. Tämä on tulonsiirtounioni, mikä on ihan väärä muutenkin. Ja nythän meillä on kaksi vaihtoehtoa. Eurostoliitto tai sitten se purkautuu. Taloushistoriassa talousunionit eivät ole koskaan toimineet itsenäisten valtioiden kesken. On meillä Skandinaviassakin 1800-luvun lopulla ollut talousunioni, mutta itsenäisten valtioiden kesken se ei toimi ja sen takia me ollaan jouduttu tekemään näitä kahdenvälisiä lainoja ja muita EVM, Euroopan vakausmekanismi, mikä on itsenäisen Suomen kallein ja pitkäaikaisin sitoumus. 10 miljardia euroa. Kukaan ei vielä tiedä, mitä maksaa eurossa pysyminen. Mehän olemme ainoana Pohjoismaana eurossa. Tässä eurosto, mikä on menossa kohti Eurostoliittoa, ja sinne tulee tämmöinen yhteinen valtion varainministeri, niin kuin puhutaan, yhteinen budjetti, euroalueen budjetti, eli se tehdään tämmöinen täydellinen liittovaltio. Tai sitten koko EU:sta tehdään liittovaltio jo kerralla, että tai euroalue ehkä edellä ja sitten muut perässä, tai sitten halutaan kerralla tehdä se liittovaltio, mikä tietysti tarkoittaa sitäkin, että Tšekinkin pitäisi sitten liittyä euroon, mutta onneksi Tšekeissä voitti tämmöinen eurokriittinen puolue, ja sai 30% kannatuksen, ja he ehdottomasti vastustaa sitä, koska tulokset on nähtävissä. Norjakaan ei ikimaailmassa aio hakea EU-jäsenyyttä, kun älysi pysyä ulkona. Ja muut Pohjoismaat, vaikka Ruotsi ja Tanska on sen tässä EU:ssa, niin he ovat älynneet pitää oman rahansa, ovat saaneet nauttia sekä korkoedusta että valuuttaedusta. Ja sen takia, kun meitä ajettiin silloin emukuntoon ja eurokuntoon, niin mä haluan ehdottomasti ne vääryydet korjata, mitä silloin tapahtui. Se häpeä tahra, mikä Suomen historiassa silloin tapahtui. Niin jos pankit voittaa aina, niin saanko ihminen silloin oikeutta? Jos me tiedetään jo, kuka voittaa. Me tehtiin erittäin huonoa rahapolitiikkaa, ja kun me tehdään huonoa rahapolitiikkaa, me revalvoitiin ja devalvoitiin ja tehtiin vääryyttä. Niin silloinhan meidän pitää vaihtaa päättäjät eikä valuutta. Eihän meidän ole pakko tehdä huonoa rahapolitiikkaa. Harri Holkerin hallitus teki vahvan markan politiikkaa ja Aholle kaatui ongelmat käsiin ja siinä tehtiin väärät metodit. Ongelmia ratkaistiin väärillä metodeilla ja me pelastettiin pankit eikä ihmisiä ja se tarkoitti sitten paljon itsemurhia ja muuta vääryyttä. Minulle tuli torilla eräs henkilö sanomaan, että Laura, tiedätkö millaista on elää 23 vuotta ilman luottotietoja? Sanoin, että en tiedä, mutta voin ottaa velalliset tuki ry. Itse asiassa on keksinyt tämän totuuskomissio. Tämä ei ole siis minun keksintö, eikä perussuomalaisten puoluetoimiston keksintö. Mutta me olemme kuunnelleet kansaa. Olen vastannut puheluihin, olen kuullut todella monta tarinaa pankkien uhrista ja laman uhreista. Olen toreilla tavannut ihmisiä, jotka pyytäneet, että kuuntele minua, ota tämä vastaan ja kuljeta sitä eteenpäin. Ja sehän se politiikan tehtävä on. Mun esimies on kansa. Ja presidentti Niinistö sanoi, että meidän tulee kohdata meidän historiamme arvet. Hän puhui sisällissodasta, mutta miten nämä lähihistorian arvet? Meidän pitää ehdottomasti kohdata myös lähihistorian arvet, eli tämä pankkikriisi ja laman uhrit, joten totuus. Komissio. Kun minut nyt valitaan presidentiksi, niin minä tämän totuuskomission perustan ja puoluetoimistollakin ollaan siitä jo hyvin kartalla ja siellä jo suunnitellaan sitä. Taatusti tulee osapuolet ja tulee kyllä tämä vyyhti purettua. Kiitos. Ja vielä lisää kysymyksiä, Laura. Tämmöinen hieman sisäpoliittinen kysymys on seuraava. Meidän työeläkeläisten kirosana on niin sanottu taitettu indeksi. Oletko tietoinen, mistä on kyse, ja olisiko tehtävä jotain konkreettista indeksin muuttamiseksi? Joo, mä tiedän, Kauko, sä oot ajanut tätä eläkeläisten asiaa. Meillä on Kauko Tuupainen on Suomen eläkeläisten puolustaja. Kyllä, teillä on kyllä hieno mies täällä alueella ja täällä maakunnassa. Kauko Tuupainen sopivalla ja sopimattomalla hetkellä muistuttaa tästä taitetusta eläkeindeksistä, ja on se totta, että se on epäreilu. Se on oikeasti epäreilu, ja jos ihminen on tehnyt 45 vuotta töitä, niin jos hän saa saman verran käteen kuin joku, joka ei ole työelämässä ollut syystä tai toisesta, niin kyllä meidän täytyy sellainen tietynlainen oikeudenmukaisuus siinä säilyttää, ja meidän pitää huolta, että meidän niille ihmisille, jotka on rakentanut tämän maan,
niin heillä on palvelut kunnossa, heillä on rahaa. Heidän ostovoima riittää ruokaan, palveluihin, hammashoitoon, kaikkiin menoihin, mikä täällä on. Mikä edellyttää, että saat inhimillisen elämän itsellesi. Ja se, että vähän silloin 2015, kun mä pääsin eduskuntaan, niin mä otin esille tämän, kun Tuupainen oli tietysti painostanut minua, niin otin esille tämän taitetun eläkeindeksin, ja siinä vaiheessa ei edennyt mihinkään, eikä kukaan puolue halunnut lähteä ajamaan, joten sitä ei kirjattu mihinkään. Et meillähän on hallitusohjelman kirjattu asioita, mitä todellakaan tämä hallitus ei vie eteenpäin. Ne on siellä vain koristeena, mikä sitten myöhemmin selvisi. Mutta tätä asiaa ei ole lähdetty viemään eteenpäin. Ja tässä täytyy miettiä sitä kokonaisratkaisua. Tämmöisen eläkekatto me tarvitaan ja mietitään ja pitää pohtia, että voisiko ajattaa 30-70 vai miten ne rahat sitten saadaan varmasti riittämään. Kaikki pärjää. Niin paljon mulle tulee tarinoita siitä, että ei ole varaa ostaa lääkkeitä eikä muuta. Että tätä pidetään esillä ja me pohditaan tähän omanlaista mallia, että mihin kohtaan pistetään semmoinen eläkekatto ja sitten mihin kohtaan voisi pistää sen, että se verotus ei niinku, ja se indeksi ei niinku törkeästi veisi niitä jo ansaittuja rahoja. Kiitoksia. Me eläkeläiset turhaan ole sinua äänestäneet ennakkoon. Ja sitten vielä pari kysymystä. Mitä hyviä puolia näet, jos Suomi eroaisi EU:sta? Minä näen erittäin paljon hyviä puolia, koska kaikkihan se tietää, että tämä liittovaltioprojekti on ihan hölmö. Sitä ei vaan myönnetä. Kaikkihan se tietää, että tämä on ihan mahdoton projekti. Et mitä järkeä on siinä, että itsenäiset kansallisvaltiot luovuttaa päätösvallan Saksalle? Minkä takia me halutaan, että Saksa laatii Suomen budjetin? Minkä takia me halutaan sitä, että äänestämisellä ei ole enää väliä? Miksi me emme halua olla itsenäinen valtio? Mun isovanhemmat ei puolustanut Suomen itsenäisyyttä siksi, että me sen kynällä ja paperilla annamme pois. Paasikivihän sanoi aikoinaan, että sen minkä miekka oli särkenyt, niin kynä oli korjannut ja se täyden suvereeniuden palauttaminen. Itsenäisten valtioiden aika ei ole ohi, kansallisvaltioiden aika ei ole ohi. Nythän tässä Britanniassa tehtiin tutkimus, Tony Blair, tämmöinen think tank-instituutti, joka on vielä semmoinen leftis, että se ei taatusti niin kuin suosi vääriä tutkimustuloksia, vaan teki ihan aidosti tämän tuloksen. Niin tuloksena oli se, että kansallismielisyys, se mikä meilläkin on tämä snellmanilainen kansallisuusaate, se, että me olemme kansa ja täällä kansakunnalla on merkitystä, me haluamme puolustaa omaa kulttuuriamme, identiteettiä, pitää omien puolta, valvoa rajojamme. Niin se ei missään nimessä ole ohimenevä ilmiö, niin kuin Junckerit ja muut federalistit ovat väittäneet, vaan siitä on tulossa uusi normaali. Odotetaan Visegradvaan mukaan, odotetaan Itävalta mukaan, odotetaan Tanska mukaan. Ja me ruvetaan ja pistetään tiukka linja. Kun tarpeeksi moni lähtee EU:sta, niin sen on pakko kutistua kauppaliitoksi, se pysyy lestissään siellä. Me voimme saavuttaa tämän kaiken hyvän, mikä meillä on nyt, tehdä kauppaa, yhteisötä, Frontex-yhteisötä. Siis monella tavalla me voidaan tämä kaikki yhteistyö pitää ilman sitä, että Brysselin herra päättää meidän puolesta. Nythän Bryssel jo päättää siitä, että saammeko me elää metsästä, meidän susien määrästä, saammeko me siirtää kelloja. Siis pala palalta viedään meidän itsenäisyyttä pois salamitaktiikalla. Ja loppujen lopuksi, mitä meille sitten tänne jää muuta kuin EU-toimeen panemisen rooli. Ja ylipäätään itsenäinen valtio, jonka arvopohja on se, että me priorisoidaan oma kansa. Meillä ei tarvitsisi olla yhtään leipäjonoa. Meillä ei tarvitsisi olla tätä. Me voidaan priorisoida meidän rahat suomalaisille. Pidetään meidän puolta sisäinen solidaarisuus. Koska kansallisvaltio, ihmisoikeudet on sidottu kansallisvaltioon, jossa kansa valitsee päättäjät ja ne päättäjät toteuttaa sen kansan tahtoa. Silloin se voi toimia ja sitä kutsutaan demokratiaksi. Ei voi olla niin, että olipa kerran valtio, joka ei valvonut rajojaan, sen pituinen se. Kiitoksia. Ja vielä yksi kysymys, joka kotikyläni